Lähdetään viemään lohkoa ja kansia koneistavalle. Niin. Päästään hyökkimään teeseen kimppuun sitten enemmän. Ois pitänyt olla vielä vähän paremmat ohoi. Tadaa! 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 Nyt ollaan pajalla takaisin. Oikostu pintot täällä. Monta pakettia osia tullut. Päästäis vihdoinkin muolaamaan lohko. Yeah, we rock Biltema. Tämmöstä. Silver 522. Siihen lakka päälle. Siinä on kannen, muut hilipötöörit, öljypohja muolattu. Täällä on nämä, en tiedä käytinkö läpi, vesipumpun pyörä, kampuran pyörä, hiekkapohjalla ja niin poispäin. Täällä on kansi. Tämä pitää vielä putsata paremmin, mutta sekin on oikastu. Jotakin pesuaineen jäämään jäänyt tuonne, mutta joo. Pitää jotakin hangata puhtaammaksi tämä, niin kehtaa laittaa paikalle. Sen semmoista, mutta nyt voitais nostaa tuo lohko tuohon pukkiin takaisin. Teippaillaan tuosta tuo päällypinta, muut mihin ei maalia isommin saa mennä ja putsailla ja nykästään maaleihin. Siinä on venttiilisokkaa ja kohihnalta. Tuohon kiinni. On laakeria ja öljykorkkia ja öljynpaneanturia ja kannenpulttia ja bensapumppu uusi. Nimellinen pääty. Seetilevy, mitkä nämä nyt onkaan. Niitä oli ylimääräisiä. Männän renkaat. Moottorin tukikumit ihan varulta ostin vaan. Ja suodatin. Ja tiivistisarja. Ja sisällä mulla on uusi vesipumppu, nokaat ja pakosarja valmiina. Niin. Tästäpä se rupeaa kassaantua tuokin moottori valmiiksi. Ja tänne tuli tämä kunkkumuttari, kun se meinasi olla hukassa perkele, niin löytyy sieltä Sami tekee nettisivulta uuden. Niin. Hirveä putsi vaan osille ja kovaa kasausta. Ja täällä naapuripaja ukko kuule maalas saatanaan viimeisen päälle nokkapyörät tämmöiseksi kultaiseksi. Niin. Kelepaa. Niin. Jatketaan näillä setteillä. Seuraavaksi tuon pesumaalaus ja mäntien rengastus ja laakereiden vaihto ja yms putsaus näillekin. Niin tulee helvetin hyvä. Vanha vesipumppu on vähän ryypätyn näköinen kettu. Niin hetkinen. Tämä laakeri olisi pitänyt tulla. Katsotaan. Se ei kyllä nyt ollut näissä laatikoissa, mutta joo. Tämä menee muutenkin vaihtoon. Niin vaihdetaan se ja siinä on venttiilit yms muut. Niin. Joo, jatketaan tästä maalauksesta. Joo vain, ne on nyt pesty nämä. Vähän ruostetta pinnassa. Pitää vielä vähän koittaa pyyhkiä niitä, mutta se olisi teipattu ja tulee nopea tulupattu, mihin ei tarvitsisi mennä maalia. Niin se on hyvä. Tämmösen löysin kans. Vähän jäykempi vaiheluota sitten ladaan, niin Mirafiori 5-vaihteinen loota. Lyö se tämän perään, niin luulisi ainakin sen kestävän, mutta jostakin pitäisi kestävämpi perää ja vetaarit varmaan löytyy, kun mä veikkaan, että niitä menee kuin leipää. Mut joo, kasataan nyt eka tuo kone ja suunnitellaan sitten lisempää, niin tosiaan tässä on tämä laakari, mikä mä sanoin, että unohtun, mutta sen
hihnan kiristis naakeri. Tai pyöritin, mikä nyt tykkää onkaan. Se on uusi kans. Ja kannestakin tuli tosi hyvä, kun sen putsas. Oikein hyvä. Siihen on mukava ruveta rakentelee uutta. Vähän jotakin pientä paskaa jää. Aijaa meikäläisen asia. Öljypohjaa jäi vähän ruostetta, mutta no joo, takkasin suojaöljy siihen päälle. Ei sitä enää mitään kitteitä lähtenyt, ihan puhtaaksi se pitäisi tulla. Niin. Ruvetaan nämä suihkimmanen tohon, niin päästään joskus kassaamaan. Nuo kans pesin. Ehkä pitää vähän lisää pestä. Mut niin, nyt maalataan lohkoa. Yeah. Joo, siinä on nyt lohkomaaleissa tommonen komea hopeetumi. On viimeisen päällä. Kyllä, joka puolelta. Ja kerkesin tuo jo laittaa innossaan paikalle. Ja näin. Ja pyttyjä sä hoonasit täällä vähän. Joo, mä pyöräytin niitä vähän. Ei näissä tunnu kyllä mitään sen ihmeellisempää. Oli hyvä unboxing-video, kun mulla oli ohtolamppu päällä. Saa nähdä paljonko siitä materiaalista tulee käyttöön. Niin. Täälläpä minä olen kerennyt jo 3 mäntää rengastamaan uudet. Lähtee suihkaatin öljyä siihen vähän. Niin Asennusöljyt. Teemu saa kuvata nyt, kun laitetaan viimeisen mäntää. Miten tätä ajettua tätä kameraa? Mennään rengassarja noin. Tämmönen. Mikä se on? Mennään rengassarja. Mennään rengassarja. En oo ikään nähnyt tuommoista. Et vissiin paljon harrastele tämmösiä. En minä oo. Katoppa tätä mun asennuspöytä. Mä tykkään näistä ruostekorjauksista enää. Mun asennuspöytä. Joo, ihan hyvä setup tässä, että joo. Siinä on niinku tuo, että voi sitten välillä vähän niinku... No niin, sieltä otetaan vanhat irti. Joo, ja sitten putsaillaan. No mä saattaa ihan... Lähtikö kaikki vanhat ehjänä irti? Ei vitus. Katkes puolet? Ainakin 2 männästä katkes. No kohan niitä uusia ei katkonut. Joo, sinä saa vähän. Ne aika vitun tiukat. No. Tuliko näissäkin öljyrengas eka alle? Ja... Joo. Tää on kuule hyvä sarja, minkä ostin näitä männänrenkaita. Niinkö? Mäpä näytän kohta. Näytä. Mä jo kehu eilen videolle, että saatana on hyvä. Hyvää sarjaa ottaa. Niin. Männät näytti tosi hyvää kuntoiselta, niin tein tämmösen peruslaatuisen puhdistuksen vaan. Ray cleanerillä vaan. Enimmät paskat pois. Joo, ei. On niinku uuden näköistä. Ei oo kyllä pahan näköistä. Mitä täälläkin kahta, niin tää yksi näyttää siltä, että kyllä ikkäs ajettu. No kun minusta kans näyttää vähän nämä männät siltä, että on tämä hetki ollut vain. Onhan niissä niinku palojälkiä tuolla päällä, mutta niin. Sivut on kyllä ihan siistissä kunnossa. On siellä kyllä pientä semmoista kulumaha niissä on, mutta jotakin pientä. ei oo semmoista mikä haittaisi. Niin, kyllä. Mut joo, siinäpä se on. Anno vielä. Töhäytellä. Niin. Sieltä aukeaa männänrengas loosteri. Onko pikkusen älijät? Oho je. Jopa sinun pitäisi ymmärtää nuo. No en tiedä, siitä voi olla, että... Täältä on sitä. Ota pussukka. Ota pussukka. Siinä on öljyrengas. Öljyrengas. Siinäkin onko yksi ja sitten... Ja on siinä molemmin puolin, joo. On. Vittu kun kuumottaa. Mä totesin, että tuo on helppoa laittaa ekaa tuo. No niinhän se on. POV. No vittu se kamera. En mä tiedä näkyykö siitä mitään. Kyllä siinä jotakin näkyy, kun nämä häirät. Makia, niin
Mutta joo, tää on ihan hyvät tämmöset ohjeet ja sitten joka ohjeen kohdalla niin tuolla oikeassa tuolla kohdalla pussista sitten löytyy se oikea rengas. Täällähän ei ollut mitään täällä ekassa. Niin. Koska ei ole 4 välikköä tässä. Niin. Paska se. Sinä laittat. Makii. Nice. Täällä on ne bomboklat. Onko niissä lukkeeks niissä, että kumpi on yläpuoli ja kumpi on alapuoli? Tossa on kun merkki. Top. Joo, se pitää olla ylöspäin. Ootko laittanut muuten noissa toisissa? No senhän voi tarkistaa. Ei ne tosiaan oo. Eikö oo? Meinaatko tän on kaikki väärinpäin? On. No ei mitään niin. No ei sitä tällä ohjeessa kato lukenut, niin ei voinut tietää. Ei voinut varmaan. Ei, katoppa. Tuossahan tuo näkyy. Tuo käänne. No ei siellä tuu top. No ei, mutta tuossa on tuo, eikö sano tommonen jännä väkäinen kuluma? Niinku alaspäin. Voi haista. Pitinkin mennä kehumaan. Ois pitänyt olla vielä vähän paremmat ohjeet. No ei mitään niin mä... Tällä nyt ei ole merkitystä kumminkin. Ei, se on vitsi, että jos siinä ei lue mitään, niin sitten sille on väliä. Oo. No. On mäkin jäänyt taivotella niitä uusia irti sieltä. Joo, pitää olla aika vitun... varovaa. Vitun varovasta. Oi. Noin vaan. No ei, meillä on yksi mentänyt oikein. Se on ihan hyvä. Ja sitten täällä oli tuo, että ne pitää olla niinku 120 astetta. Ja sitten kun pistää ne tuonne paikalle. Niin kahto, että ne on. Ja tässä on vielä tälle, että kun täältä tulee männän tappi, niin se on sitten niinkö siitä on niinkö sivuuttajia. Niin. No niin. Eikö mitään helvettiä? Joo. No tuo niinku yli mennään rengas voi olla tapin kohdalla. Niin, kyllä. Ja sitten tuo. Joo. Kyllä. Eli vituiksi. Ja pitääkö koittaa ne muut mennä kahtuun? Ei kun... No niin, elikkä siis... Nehän on hyvää, tänne on, että tuota... Näkyykö siinä se? Joo. On tosiaan väärin. Joo, se pitää olla niinku... Vai pillun kärki. Vakuussaako tämä? Näkyy tuossa tapissa tuo... Siinä on tämmönen jännä porras, mikä pitää olla alaspäin tuossa keskimmäisessä renkaassa ja se on nyt näissä muissa ylöspäin. Niin, no 3 pitää sitten käydä vielä läpi. Ei se... ei se tarkemmin. No mutta Mä korjaan nuo, niin... Nehän käy ihan niinku sormia napsauttamalla. Naps. The next day. No niin, welcome back to this episode. Vähän nähtikään, että mennään laittaa tähän. Uusi päivä, uudet kujeet. Otetaan tästä ruvetaan yhden hinnassaan nappasin kiinni tuohon. Mutta laitetaan seuraava. Kuten näette, kaadetaan öljyä. Männän päälle pyöräytellään sormella siihen. Mutta ei aivan kaikki mennään renkaat tuossa samassa kohtaa. En tiedä oikein mitä pakintaa aikaa sillä on. On nyt ei oo läheskään samassa kohtaa. Sitten laitetaan systeemi tuohon päälle. Ja sehän pääsee mennä renkaat pyörimään tuolla. Suurin piirtein. Ja sitten tuossa on numerot. 2. Nyt on tuolla. En tiedä onko mitään merkitystä, mutta laitanpahan nyt sitten. Entä? Nollaista. Mennään sylinderissä. Yeah. Otetaan tosta töysälle. Sama homma seuraava. Sielläpä ne on taas paikallaan, männät. Noin ikkästi meillä on männät taas in place. Nyt voitaisiin kääntää ympäri ja putsellaan tuo kampura ja toivottavasti siltä nyt ei tuu ihan kaikki pihalle. Oho, mennään vähän löysälle, ne on bultit tuossa. Joo,
siinäpä meillä on koko systeemi. Auottaa nämä pultit ja pyyhkäistä nuo ja painellaan laakerit paikalle ja katsotaan sitten miltä te näyttää. Yeah. Siinä on nyt laakerit pukittu paikalle ja laitettu rasvat siihen. Niin. Joo, mä vielä putsaan ton ja sitten puotellaan kambiakseli paikalle, niin sehän alkaa kermottumaan sitten pikkuhiljaa. Niin jatketaan siitä. Eikä siinä puotetaan tämä mörköli paikalleen. Saadaan vaan no. Saatana yksi laakeri tipahti. Tähän nyt ehkä tarvitsisi Teemu poikkaa, mutta katsotaan. Ui. Noin. Yksi mentä siihen. Joo. Nyt meillä on sekin paikallaan tässä. Yksi pultti putosi tonne, mutta ei ne tässä haitata. Lyön nyt pukit tänne kiinni ja pyöräytetään ongittaan tulta se pultti, niin saadaan sormen päällä pokaattua sitten takaisin paikalle. Niin ikkeästi kuin tämä mäntä tässä on. Niin. Laitetaan laakerit ja ne paikalle, niin se olisi sitten se osa jo siinä. Jatketaan muun parassa sitten. 1 week later. Terve. Terve. Tämä meni nyt perseelle tämä. Se on nyt siellä rätin alla. Tämä nyt jäi tänne rätin alle tämä moottori. Tässä on nyt muutama päivä mennyt ohi. Tässä on vähän kaikkea, niin se nyt on tällä mallilla tämä lohko. Meillä on ikävä kyllä nyt pakko teille sanoa, että meillä on väärät kampuran laakerit. Tuo kampura ei mene paikalleen, vaikka miten teki. Oi ei. Nyt minä joudun käymään liikkeessä jossain hakemassa oikeat laakerit. Jatkamme siis sitten rakentamista. Palataan ensi jaksossa, kun saadaan saatana edes kampuran paikalle. Voidaan vaikka öljypohjakin laittaa ja Otetaan tämä tämmöisenä pienenä luovana taukona. Tässä on ollut näitä luovia taukoja aika paljon, eikä tuokaan edes saatana sopinut paikalle. Kun se kampuran pukki ei mene pohjaan, niin tää on toki irti täältä sen verran. Joo. Meni vituiksi, mutta kumminkin männät sait sinne puoteltua ja joo. Kampura No siihen mä sitten kökölle vitutuspäissä etupään kasasin tälleen tähän nämä kaikki osat tänne. Joo. Kuvasi No vesipumppu. Jakohihnan kiristäjä. Tämä apulaite. Pyöräsysteemi tonne ja öljysuodatin jalka, öljysuodati. Kyllä. Semmoista kumminkin touhuilin, mutta jätetään hänet nyt lepäämään sinne. Niin. Lepää rauhassa PC. Ei se nyt vielä. Ei se vielä ole räjähtänyt. Niin. Ei. Sä kuvailikkona kuinka paljon tämä maali pitää? No, Sä maalla ollut ainakin jonkun verran. kuvailikkona, miltä tää näyttää niin läheltä. Tästäkin tuli ihan siisti tästä maalauksesta. Kyllä. Tää on niinku Tommonen gunmetalli. niinku tehtaalta olisi tullut. Niin, kyllä. On raseen näköinen. Kyllä. Mut joo, se nyt meni vähän perseelleen tolle. Näitä sattuu. Tekevälle sattuu. Ei auto kiivastu yhteen tässä. Ei se sitä mihinkään karkkaa on. Ei. Ja vappu on kumminkin aika pitkä aika vielä. Että nyt Big ollaan box. maaliskuun 20. päivä, että tässä on vielä hyviä aikaa Niin, saada vappuun. kyllä. Ja onhan tässä kaikkia muutakin hienoa tapahtunut. Että On, mutta niitä toisissa videoissa. niin, niitä ei vielä tällä videolla selviä. Niin. En tiedä, laitetaanko me niinku tähän videosarjaan se, että me upotetaan tuo moottori tuohon vai kuvataanko me ladaa pätkää vielä lisää, että upotetaan tämä moottori. Että ne jotenkin vähän niinku... Joo. No niin, joo. Joo, onko se aika lähtiä? Joo, lähdetään vittuun täältä. Lähdetään kotiin, heippa. No niin. Heippa.